Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa! Olemme nyt tulleet kurssin viimeisen osion, jossa käsittelemme tietotekniikkaan liittyviä eettisiä kysymyksiä. Tietotekniikan eettistä puolta on pohdittu pitkään. Jo 1960-luvulla alkoi eettinen keskustelu muun muassa tietokoneiden yhteiskunnallisista vaikutuksista. Tietotekniikan etiikka vakiinnutti asemansa omana alanaan 1990-luvulla. Tietotekniikan eettinen pohdiskelu perustuu yleensä neljään eettiseen teoriaan. Aloitetaan niistä vanhimmasta, eli hyveetiikasta, joka pohjautuu Aristoteleen ajatuksiin. Tämän lähestymistavan perusajatuksena on se, että sovitaan mitkä ovat hyveitä, joita kaikkien pitäisi noudattaa. Näitä hyveitä ei määrää mikään ulkopuolinen taho tai jokin ideologia, vaan esimerkiksi jonkun sovelluksen käyttäjäyhteisön jäsenet voivat määritellä, mitkä ovat kyseisen yhteisön hyveet, minkä jälkeen he kaikki sitoutuvat toimimaan niiden mukaisesti. Siirrytään seuraavaksi Immanuel Kantin ajatuksiin pohjautuvaan velvollisuusetiikkaan eli teontologiaan. Siinä jokaisella on nyt velvollisuus toimia aina tiettyjen sääntöjen mukaan. Näiden sääntöjen pohjana on ajatus, että ihminen on päämäärä sinänsä eikä keino päästä päämäärään. Niinpä tämän katsonut mukaan esimerkiksi käyttäjätietojen keruu ja analyysi tehokkaamman mainosmyynnin vuoksi on eettisesti väärin, koska siinä käyttäjät eivät ole päämäärä, vaan keino päästä päämäärän eli suurempiin mainostuloihin. Velvollisuusetiikkaan verrattuna utilitarismin näkökulma on lähes päinvastainen. Sen kehittäjä Jeremy Bentham summaa sen johtoajatuksen lausahdukseen mahdollisimman paljon hyvää mahdollisimman monelle. Tämä edellyttää, että jokaisen teon hyvyyden määrää, eli utiliteettiä, voidaan mitata, jolloin eettinen päätöksenteko voi, muodostuukin hyvyyden määrän maksimoinniksi. Esimerkiksi sovellus, jonka tarjaamissa palveluissa huomioidaan saavutettavuus, on tässä katsannossa eettisempi kuin samat palvelut sisältävä sovellus, joka ei huomioi saavutettavuutta, koska se tarjoaa enemmän hyvää suuremmalle käyttäjäkunnalle, eli sen utiliteetti on korkeampi. Viimeisenä eettisenä teoriana on kontraktarismi, joka pohjautuu yhteiskuntasopimukseen. Yksi tällainen on John Rawlsin esittämä ajatusmalli, jossa yhteiskunnan kaikki jäsenet kokoontuvat sopimaan sen arvoista ja säännöistä. Tässä kokouksessa vallitsee tietämättömyyden verho, jolloin kukaan ei tiedä mitään esimerkiksi omista kyvyistään, varallisuudestaan, terveydestään tai sosiaalisesta asemastaan. Tällaisessa tilanteessa rationaaliset toimijat pyrkisivät muodostamaan säännöstön, joka takaisi kaikille reilun ja tasa-arvoisen kohtelun. Kun nyt tarkastellaan jotakin sovellusta tai palvelua, sen eettisyyttä voitaisiin arvioida tällä tavoin muodostetun yhteiskuntasopimuksen pohjalta. Nämä neljä teoriaa pyörivät siis tietotekniikasta käytyjen eettisten keskusteluiden taustalla. Mitä nämä keskustelut sitten käsittelevät? Otetaanpa niistä muutama esimerkki. Ensimmäisenä voidaan nostaa esille kysymys yksityisyydestä, joka voi kohdistua esimerkiksi henkilötietojen salassapitoon tai itseä koskevien tietojen hallintaan. Datatekniikka on kehittynyt paljon nopeammin kuin sitä koskeva sääntely tai lait. Tämä onkin johtanut tilanteeseen, jossa sääntöjen puuttuessa eri toimijat ovat kaventaneet ihmisten yksityisyyttä. Tiedonkeruu on myös tehostunut, sillä jätämme itsestämme yhä enemmän digitaalisia jälkiä verkkoon, samalla kun eri lähteistä koostetun tiedon koneellinen tulkitseminen on muuttunut yhä tarkemmaksi. Kun ennen tarkkailu kohdistui ihmisryhmiin, nyt kaikki ovat sen kohteena yksilöinä. Ja tämä itse kustakin kerätty tieto on kaupankäynnin kohde, sillä tiedolla itsellään on taloudellista arvoa. Juuri tämän vuoksi käyttäjiä ohjataan jättämään itsestään vapaaehtoisesti enemmän dataa, esimerkiksi tarjoamalla heille ilmaisia palveluita. Ja kuten sanonta kuuluu, jos et joudu maksamaan samastasi palvelusta, sinä et ole sen asiakas, vaan sen tuote. Toinen tähän liittyvä eettisen keskustelun aihe on se, miten kerättyä tietoa voidaan käyttää käyttäytymisen manipulointiin. Ihmisten käyttäytymistä on toki koettu ohjata jo aiemminkin erilaisin keinoin, mutta tietotekniikka on avannut ovet niiden paljon tehokkaammalle käytölle. Koska kerätty tieto on paljon yksilöllisempää kuin aiemmin, ja koska käyttäjät ovat usein intensiivisessä vuorovaikutuksessa sovellusten ja palveluiden kanssa, he ovat alttiita ohjailulle, manipuloinnille ja hujaamiselle. Tätä vaikutusta voidaan täsmällistää yksilöihin tai pieniin ryhmiin, niin että heidän itsenäisiä ja rationaalisia valintoja voidaan ohjata haluttuun suuntaan esimerkiksi vaaleissa. Rajameto on hankalaa, sillä vaikka mainonnassa, markkinoinnissa ja verkkomyynnissä käytetyt keinot ovat kyllä laillisia, niiden eettisyydestä voidaan käydä keskustelua. Yksi esimerkki on niin kutsuttujen pimeiden suunnittelumallien hyödyntäminen sovellusten käyttöliittymissä. Niiden avulla käyttäjää voidaan manipuloida esimerkiksi tekemällä tilauksen tai palvelun peruuttamisen hankalaksi tai ohjelmalla käyttäjää valitsemaan aina kalleimman vaihtoehdon. Tekoäly ja sen sovellukset synnyttävät myös eettistä keskustelua. Samalla kun tekoälyjärjestelmille haetaan yhä uusia käyttökohteita, niitä kaikkia vaivaa läpinäkymättömyys. On erittäin vaikea saada selville, miten esimerkiksi päätöksentekojärjestelmä tekee päätöksiä. Kyse ei ole pelkästään siitä, että kaupalliset toimijat haluavat pitää liikesalaisuudet omana tietonaan, vaan jopa kyseisten järjestelmien kehittäjät eivät tiedä, miten heidän laatimansa järjestelmä oikein toimii. Kun tällaiset järjestelmät tulevat osaksi virallista tai kaupallista päätöksentekoa, esimerkiksi terveydenhuollossa tai vakuutusalalla, päätöksen kohteena olevan henkilön on usein mahdotonta tietää, kuinka järjestelmä on päätynyt tuloksensa. Toisin sanoen, miksi juuri minulle ei tarjota jotain tiettyä hoitoa, tai miksi juuri minulta evättiin hakemani vakuutuskorvaus. Koneoppimiseen perustuva päätöksenteko on myös altista erilaisille painotusvirheille. Niitä voi aiheuttaa esimerkiksi opetusaineistossa olevat vääristymät tai siinä olevan tiedon virheellinen hyödyntäminen. Jos niin asiakkaalla kuin asiantuntijallakaan ei ole mahdollisuutta nähdä, miksi päätösprosessi toimii niin kuin toimi, ollaan astumassa mielivallan alle. On mahdotonta enää erottaa, oliko kyse pelkästä virheestä tai tarkoitushakuisesta tuloksesta. Tekoälyn päätöksenteosta on lyhyt askel autonomisiin järjestelmiin, kuten itseohjautuviin autoihin, hoivarobotteihin tai autonomisiin asejärjestelmiin. Autonomian olennaisena kysymyksenä on vastuu. Robotiikassa tämä suhde ymmärretään usein asteittaisena. Järjestelmän sanotaan olevan tietyssä määrin autonominen, eli poissa ihmisen hallinnasta. Esimerkiksi itseohjautuville autoille on määritelty eriasteisia autonomian tasoja ihmisen täydestä hallinnasta auton täyteen autonomiaan. Mutta tähän kätkeytyy kysymys valtasuhteesta. Kuka hallitsee ja kuka on vastuussa? Missä kohtaa itseohjautuvan auton kohdalla vastuu siirtyy ihmiskuljettajalta autoa ohjaavalle järjestelmälle, eli tuon järjestelmän valmistajalle? Autonomiset asejärjestelmät tekevät vastuukysymyksestä vielä akuutimman, Voiko autonominen asejärjestelmä tehdä itsenäisesti päätöksen ihmisen tappamisesta? Ja jos voi, onko se tai sen valmistaja vastuussa tästä päätöksestä vai siirtyykö se armeijan komentoketjua pitkin ylöspäin? Eettiset kysymykset elävät ajan mukana. Aiemmin etikan ajateltiin koskevan pelkästään ihmisiä, kunnes kysymykset eläinten tai ympäristön eettisistä oikeuksista ovat laajentaneet keskustelun näkökulmaa. Nyttämin on alettu pohtia, pitäisikö roboteilla olla oikeuksia? Vaikka tämä saattaa ensi alkuun vaikuttaa oudolta kysymykseltä, on mahdollista, että teknologian kehitys johtaa tilanteeseen, jossa meidän on vaikea tehdä eroa orgaanisen ja synteettisen elämänmuodon välillä. Pitäisikö roboteille, tai laajemmin ajatellen tekoälyjärjestelmille, antaa jonkinlaisia oikeuksia, ja miten nämä oikeudet olisivat? Entä jos osoittautuu, että on mahdollista kehittää tietoisuuden omaava järjestelmä? Olisiko sellaisen luonti eettistä, koska se toisi meille eettisiä velvoitteita, kuten välttää sen vahingoittamista tai olla lopettamatta sen olemassa olevaa virtakytkimestä? Nämä olivat tosiaan vain muutamia esimerkkejä erityyppisistä eettisistä keskusteluista, joita tietotekniikan ympärillä käydään. Entä miten eettisyys sitten näkyy tietoteknisellä alalla toimiville ihmisille? Maailmanlaajuinen tietoteknisen alan tutkijoiden, opettajien, opiskelijoiden ja ammattilaisten järjestö Association for Computing Machinery, eli lyhyemmin ACM, on laatinut tätä varten eettisen ohjeiston. Sen ytimessä on seitsemän eettistä periaatetta. Ensimmäinen periaate on edistä yhteiskunnan ja ihmisten hyvinvointia huomioiden, että kaikki ihmiset kuuluvat tietotekniikan sidosryhmiin. Tietotekniikan alalla toimivan on siis käytettävä taitojaan sekä yksilöllisesti että kollektiivisesti yhteiskunnan, sen jäsenten ja ympäristön hyväksi. Tavoitteena on edistää ihmisoikeuksia ja suojella jokaisen yksilön itsemääräämisoikeutta. Käytännössä on pyrittävä minimoimaan tietotekniikasta aiheutuvat uhat esimerkiksi terveydelle, turvallisuudelle ja yksityisyydelle. Jos eri ryhmien edut ovat ristiriidassa, tulee heikoimmassa asemassa olevien tarpeet nostaa etusijalle. Toinen periaate on vältä aiheuttamasta vahinkoa. Vahingolla tarkoitetaan esimerkiksi fyysisiä tai henkisiä vammoja, perusteetonta tietojen tuhoamista tai paljastamista, tai omaisuudelle, maineelle ja ympäristölle aiheutua vahinkoa. Jos vahinko on ollut tahaton, niin siitä vastuussa olevat henkilöt ovat velvollisia poistamaan tai levittämään sen vaikutusta niin paljon kuin mahdollista. Tietoitenksisellä alalla toimivilla on lisäksi velvollisuus ilmoittaa kaikista mahdollisista järjestelmäriskeistä. Kolmas periaate toteaa, ole rehellinen ja luotettava. Tietotekniikan ammattilaisen toiminnan tulee olla läpinäkyvää ja hänen tulee kertoa järjestelmän ominaisuudet, rajoitukset ja mahdolliset ongelmat asianmukaisille osapuolille. Väärien tai harhanjohtavien väitteiden tahallinen esittäminen, tietojen väärentäminen, lahjusten vastaanottaminen tai hyväksyminen ja muu epärillinen toiminta ei ole hyväksyttyä. Ammattilaisten tulee kertoa suoraan kaikista riippuvuuksista, jotka voivat mahdollisesti johtaa eturistoriitoihin tai muutoin vaikuttaa heidän harkintaansa. Neljäs periaate on, ole oikeudenmukainen ja toimi välttääksesi syrjintää. Oikeudenmukaisuudella tarkoitetaan tasa-arvoa, suvaitsevaisuutta sekä toisten kunnioittamista. Kaikenlainen häirintä, kiusaaminen ja muu vallan väärinkäyttö eivät ole sallittua. Koska tiedon ja teknologian käyttö voivat aiheuttaa uutta tai lisätä olemassa olevaa eriarvoisuutta, tietoteknisellä alalla toimipan tulee tiedostaa tämä ja välttää luomasta järjestelmiä tai teknologioita, joita voidaan käyttää riiston tai sorron välikappaleina. Viides periaate on, kun joita työtöitä tarvitaan uusien ideoiden, keksintöjen, luovien teosten ja tietoteknisten laitteiden tuottamiseen. Tämä tarkoittaa esimerkiksi tekijänoikeuksien, patenttien, liikesalaisuuksien ja lisenssisopimuksien kunnioittamista. Omalta osalta kannattaa miettiä mahdollisuuksia tarjota omaa työpanostoa myös avoimen lähdekoodin ohjelmistoihin sekä muuhun julkisesti tuotettuun työhön. Kuudes periaate kuuluu kunnioita yksityisyyttä. Teknologia mahdollistaa henkilötietojen keräämisen, seurannan ja muokkaamisen nopeasti, edullisesti ja usein asianosaisten tietämättä. Siksi on tärkeää tuntea yksityisyyden eri määritelmät ja muodot ja ymmärtää henkilötietojen keräämisen ja käyttöön liittyvät oikeudet ja velvollisuudet. Henkilökohtaisia tietoja tulisi käyttää vain laillisiin tarkoituksiin loukkaamatta yksilöiden tai ryhmien oikeuksia. Seitsemäs ja viimeinen periaate on arvosta luottamuksellisuutta. Tietoteknisellä alalla toimivalle uskotaan usein luottamuksellista tietoa, kuten liikesalaisuuksia, asiakastietoja, ei-julkisia liiketoimintastrategioita, taloudellisia tietoja, tutkimustietoja, tieteellisten artikkeleiden käsikirjoituksia ja patenttihakemuksia. Näiden tietojen luottamuksellisuutta tulee suojella, paitsi jos ne rikkovat lakia tai organisaation sääntöjä. Tällaisessakin tapauksessa tietojen luonnetta tai sisältöä ei pidä paljastaa muulle kuin asianmukaisille viranomaisille. Vaikka tietotekniikassa keskitytään paljolti laitteistojen, ohjelmistojen ja järjestelmien suunnitteluun ja toteutukseen, eettinen näkökulma on silti hyvä pitää aina mielessä. On liian helppo sokaistua teknologian tarjoamista mahdollisuuksista ja olla näkemättä, mitä seurauksia niillä voi olla. Koska tietotekniikka on noussut yhä tärkeämpään rooliin itse kunkin elämässä, myös sen vaikutukset ulottuvat laajemmalle ja syömälle, niin meihin kuin meidän yhteiskuntaamme ja ympäristömme, ja niin nykyisiin kuin tuleviin käyttäjiin. Jokaisella meillä on vastuu omista toimistamme ja niiden eettisyydestä.